No niin, eli morjesta vaan kaikille. Mä olen Teemu FNBR ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja tämän videon aihe on Minecraft-survisarjan aloittaminen. Elikkä siis, tää on 5000 tilan spesiaali ja tää on Minecraft-survisarjan aloittaminen. Kyllä. Nyt mennäänpä vaikka etsimään vaikka puut. Okei, tuolla näkyy olema puut. Parkour Master! Tästä näin. Hakataan puut. Siis mä päätin vihdoinkin tää Minecraft-videon, koska edellisestä Minecraft-videosta on aikaa. Et sehän olis... Mä tein silloin sitä... Niitä Bedwars-klippejä tein silloin. Niin. Nyt ollaan ihan oikea survisarjan parissa. Noin. Tuosta noin ja... Tuosta vaikka tuo. Tästä näin. Hakataan kiveä. Siis kiitos oikeesti 5000 tilaajasta oikeesti. Koska... Mä sain aika nopeasti 5000 tilaaja. Tästä näin. Furnace. Tästä on näin pikakse. Sitten vielä tää kivimiekka. Tosta noin. Nyt mulla on ainakin nyt tähän mennessä kaikki tarvittava. Sitä paitsi mähän näkkii hiiltä jossakin tässä näin. Ei kun olinpa mä tyhmä, tuo saa sitä hiiltä. Noniin. Tästä näin. Otetaan hiiltä. Noin, ja sit mennään takaisin maan pinnalle. Mitä mieltä te olette, että pitäisikö mun tehdä niinkö semmosia Minecraft-videoita, että mä niinkö pelaan jollain servuilla tai Minecraft-servuilla. Esim. Jollakin hypikselin Bedwarsia tai niin. Ja lähdetäänpä etsimään sit. Jotakin. Onko tuo jep rauta? Au, nyt käy pahasti. Huh, se oli lähellä kyllä. Ei oho. Pitää craftaa kyllä vene. Löytyis joku... Hei, siinä on lehmä. Tosta vaikka... Tuo vaikka tuonne noin nopea. Aika näin, saatiin sänkykin craftattyä. Tosta noin. Nyt alkaa helti tää genera. Noniin. Missä se vene? Siinähän se vene on. Noniin. No onpa outo. Olisiko yköisellä semmonen kananpoikainen? Oh, kattokaa! Mikä mun tuuri? Sai ykkösellä kananpoikainen. Tuleeko toinen? Okei. No yksi sinne tuli. Oikeesti ekalla tuli tuo. Mikä ihme tää on? Ai nää on niitä yhtiä puita.
nähdään jotain uusia puolita. Hei! Vitsi. Tuosta noin ja kattokaa, katsot, kattokaa mitä löytyi. Tuosta venejäälle. Aha. Tuosta zombi. Näettekö mikä kombo? Oh, opskeletone. Mä tykkään noista. Yritäpä vaan ampua, hei. Yritä vaan ampua. Yritä ampua. Come on. Sun pitää oikeesti käydä jossain I'm Trainerissa, hei. Jos tää video saa 20 likeä, niin mä teen suurisarja part 2. Joo. Elikkä siis, ei mulla muuta ookaan, elikkä se olisi moro.